Vuosi 2005 on Vakuutusväen liiton 60. toimintavuosi. Yhtä kauan on maassamme tehty vakuutusalan palkansaajien omaa edunvalvontaa. Jo ennen kuin alakohtainen ammattiliitto vuonna 1945 perustettiin, oli osa vakuutusalan työntekijöistä järjestäytynyt konttoristien ja liikealan työntekijöiden liittoihin. Suomalainen ammattiyhdistystoiminta on ollut tuloksellista. Ensimmäinen Suomessa solmittu työehtosopimus tehtiin metallialalle jo vuonna 1906. Kun Suomi itsenäistyi vuonna 1917, maassamme toimi sekä suomen että ruotsinkielisiä konttoristien ja liiketyöntekijöiden yhdistyksiä. Vuonna 1922 perustettiin Suomen virkailijakeskusliittojen yhtymä, joka myöhemmin muutti nimensä Henkisen työn yhtymäksi, HTY.